Niin, että tuli vaan kertoon sellaista, että ei oo mennyt ihan putkeen tää pari viikkoa. Oli aika paljon kaikkia haasteita. Me mennään pikkasen jäälle. Mä en itse asiassa ole mikään jääkävelijä. Mä en oikein tykkää mennä jäälle. Mua vähän pelottaa se, mutta me mennään nyt joka tapauksessa. Kattoo vähän auringonlaskua. On ollut aika paljon haasteita ja aloin olemaan jo aika loppu tossa pari viikkoa sitten. Varmaan sanoinkin videolla, että alkaa olemaan kestävyyskunto tämän projektin kanssa aika heikoissa. Ja sitten oli haasteita, akkua hajos. Ensin luultiin, että inverteri on hajalla, akku olikin hajalla. Tai ei akku hajonnut, vaan se oli hajalla. Siinä meni Henrillä aika paljon enemmän aikaa niissä asentamisissa. Rahallisesti tuli maksamaan paljon enemmän mitä piti. Aika burnoutissa sen suhteen. Sitten on niinku ehkä isoimpana ongelmana nyt tässä se, että mä oon ihan loppu. Mä ajoin siis Kuopiosta viime maanantaina ton auton Imatralle. No se meni ihan kivasti se ajo, eipä siinä mitään ja pääsin kotiin myöhään ja mulla oli seuraavana aamuna sitten sovittu työhaastattelu, kun pitää vähän mennä nyt välillä vähän tienaamaan, koska kaikki rahat on mennyt tohon autoon. Ihan kaikki. Niin mä olin menossa autolle vähän jälkeen 8:30 silloin seuraavana päivän aamuna. Mä huomaan, että toi ikkuna oli takalasi toinen rikki. Lasinsiruja pitkin poikin parkkipaikkaa. Ensin mä luulin, että joku on, tai siis heti mä luulin, että joku on murtautunut sinne. Mitä ei oltu viety. Ihmettelin sitä siinä aikani ja laitoin Instagramiin jotain videoja ja kuvaa, niin sitten muutama seuraaja laittoi, että toi näyttää nyt kyllä siltä, että se on haljennut sillain niiden liimojen kohdalta, että sit mulla niinku välähti, että niin aivan kun jos ette ole kattonut viikon 2 ja 3 ja 4 videoita, niin sieltä selviää enemmän siitä, että miten ne takalasit asennettiin. Ja nehän vuosi. Sitten me lisättiin sinne massaa. Nyt siellä on 2 massakerrosta, joiden väliin on päässyt vettä. Ja sitten kun oli pakkasyö, niin se kräksäytti sen lasin hajalle. Toinen lasi, mulla ei nyt ole toista takalasia. Mulla on siinä vaneri ja sitten jätesäkki teipattu. Eli ei ole toista lasia. No, Teppohan asensi ne mulle silloin siellä Van Lifestylella, niin Teppon takuuseen menee seeli. Teppo asentaa mulle ensi viikon perjantaina uuden ikkunan. Mä menen Van Lifestylelle ja jään sitten loppuviikon lopuksi tekemään sänkyä varmaan. Mutta tosiaan niin tässä on nyt ollut itsellä semmonen tilanne, että mä oon burnoutissa. Mä oon totaalisen burnoutissa. Mä en teille nyt editoi tän tarkemmin yhtään mitään videoa, enkä näytä mitä Henri on tehnyt tuolla autossa sen tarkemmin nyt tähän videoon. Mä kyllä näytän ne kaikki, mutta mä en nyt jaksa. Mä oon ihan loppu. Halusin vaan tulla teille sen kertomaan, että tää pakuprojektin tekeminen on heittämällä raskain projekti, mitä mä oon ikinä elämässä tehnyt. En sano, että se kaikilla olisi näin hankalaa, enkä siis yritä sanoa, että ei kannata lähteä tähän, koska nimenomaan kyllä kannattaa. Mutta mulla on käynyt aika paljon vastoinkäymisiä, sellaisia, mihin mä en ole oikeastaan voinut vaikuttaa. Niin ei varmastikaan kaikilla ole näin kivinen tää rakennusprojekti rupeama, mutta tää nyt on mun kohdalla ollut ja totta kai se osaamattomuus omalta osin, kun en ole ikinä tehnyt, niin on aiheuttanut myös semmoista pientä stressiä tähän. Mutta onhan tässä nyt ollut se ensimmäinen rakennuttaja siitä lähtien
ollut niitä haasteita. Mä en nyt mene siihenkään tarkemmin, koska se on semmoinen asia, mitä mä oon nyt vuoden tässä kantanut mukana ja se ahdistaa edelleen niin paljon, että sit puhuminen on oikeastaan ihan mahdotonta. Mutta joo, sain sen työpaikan, mihin olin menossa. Eli nyt koko loppukesä tulee, tai koko loppukesä, jonkun se kesä olisi alkanut. Ei täällä vielä mikään kesä ole. Koko kesä tulee meneen töissä. Eli mä en tiedä, onko mulla edes syksyllä vielä valmista autoa. Saa nähdä, miten mä saan nyt itteni kasaan, koska siis tärkeintä tässä nyt on saada tää burnoutti, mikäli nyt onkaan ylikuormitustila niin kuin pois. Niin mä en tiedä, kauan mulla menee siinä, että mä saan itteni taas kondikseen. Ei me mentykään jäälle, kun mumpa lähti kävelen rantaan. Ja mullehan se kyllä sopii. Koska nuo jäät on pelottavia. Sitä paitsi täällä alkaa olla jo niin kevätkin, että siinä on varmaan ihan hullua mennä. Ei kyllä mennäkään sinne. Niin mitäs mä vielä olin sanomassa? Sä oot syönyt niin paljon niitä pupunpapanoita, että kuulee, tulee maha kipeäksi. Älä syö enempää niitä. Täällä on ihan hirveästi pupunpapanoita ja mumpa rakastaa pupunpapanoita. Tää on kyllä hieno paikka. Mä oon aika vakuuttunut, että tänä kesänä me tullaan viettämään aika paljon täällä Lammassaaressa aikaa. Pidän tästä tosi paljon. Tuolla toi, mikä näkyy tuolla vastarannalla, niin siellä pääsee tosiaan, siellä on kaikkia laavuja ja kaikkia sellaisia paikkoja ja sinne olisi tosi kiva, tai sinne on kiva mennä. Varmaan tullaan, kun ei nyt ihan hirveän pitkälle täältä Imatralta varmaan töiden takia lähetä, niin täällä tullaan varmaan hengailemaan. Sitten vielä yksi semmonen haaste, mikä tässä nyt ilmaantui, mikä aiheuttaa mulle tämän, mikä osasyy, hitto kun osaa puhua, osasyy, mikä aiheuttaa mulle nyt tämän olon, ahdistuksen, on tiettyjä terveellisiä haasteita, mitä on nyt tässä ilmennyt taas. Ja sit mä en tiedä, meneekö mulla toi koko sähköjärjestelmä uusiksi. Mä voin kertoa siitä vähän tarkemmin myöhemmin lisää. Mä en ole nyt valmis puhumaan tästä enempää, mutta on kyllä ollut oikeesti, hei, ihan oikeesti niinku tosi hankalaa. Mä haluan sanoa kiitos teille, ketkä olette seurannut ja tsempannut ja kannustanut tätä mun rakennusprojektia. Ja oon tosi kiitollinen teidän tsempäistä ja jatkakaa samaan malliin. Tsempatkaa, että mä jaksan tämän auton ikinään tehdä loppuun. Ei mulla ole oikeastaan muuta. Eli tällä viikolla ei tän kummallisempaa videoa tuu. Niin nähdään joskus. Palataan. Moi moi!